keskustelu tähän jatkoksi, ja, jotta viritetään aivot siihen kuntoon, että ne pystyisi tuottamaan keskusteluun kysymyksiä ja uusia ajatuksia niiden kysymysten jälkeen, niin kaikki nouskaapa seisomaan ja vaihtakaa paikkaa. Miten pitkälle pitää vaihtaa? Ei tarvitse pitkälle vaihtaa, voi kiertää ympäri ja palata samaan paikkaan. Tärkeintä on, että tämä istuminen keskeytetään. Jaha, siellä tulee. Ja sitten taas palataan, keskitetään ajatukset siihen yhteiseen. Ja täällä on mikrofonin juoksuttajia, joiden tuella saatte sitten teknisen välineen. Mutta tarkoitus on sen yhteisen keskustelun lisäksi. Joo, mä palaan takaisin tähän paikalle. Toi video ja. Joo. No niin, ystävät. Selvästi aamupäivän puheenvuorot viritti teitä keskustelemaan ainakin kaverin kanssa. Katsotaan, minkälaisia ajatuksia ja kysymyksiä tämä saisi meidän yhteiseen keskusteluun. Puheenvuoropyyntöjä, niin saadaan. Kukas haluaisi aloittaa? Siellä Sari aloittaa, ja Sarille mikrofonia. No niin, mikrofonikin suostui heräämään heti. Sari Jokinen THL:stä. Mä oon työskennellyt omaishoidon ja perhehoidon kehittämisen parissa tässä nyt jonkusen vuoden. Ja mulla ihan semmoisena kommenttina tuossa, että se omaishoidolle ja perhehoidolle asetetaan aikamoisia tavoitteita siinä, että iäkkäät ihmiset sais asua mahdollisimman pitkään kotona. Perhehoito, perhekotihan on myös heidän kotinsa sitten, kun he sinne siirtyvät. Niin myöskin se, että siinä täytyy muistaa, että se ei ole pelkästään yksinänsä se ratkaisu, koska se hoito tapahtuu kotona. Siinä se hoitaja ei ole ammattilainen yleensä. Saattaa tietysti ollakin, mutta yleensä ei ole. Eli siihen tarvitaan myös sitä kotihoidon ja kotisairaanhoidon tukea. Eli se hoidettava saattaa tarvita niitä palveluita, mutta myös pitää muistaa, että se omaishoitaja tai se perhehoitaja tarvitsee monenlaista tukea. Eli se täytyy katsoa kokonaisuutena. Mä toivoisin, että kun näitä palveluita kehitetään tälle yhteistyönä, niin että se oikeasti otettaisiin huomioon, että siinä olisi semmoisena tiiminä olisi sekä se omaishoitaja, perhehoitaja, kotihoito, sairaanhoito. Ja ne muodostaisi semmoisen kokonaisuuden, jolloin sen asiakkaan ja myöskin näiden ei-ammattilaishoitajien olisi turvallista ja hyvä olla. Kiitos. Tämä haaste selvästi liittyy Pasin aiheisiin, mutta myös Anjan esitykseen. Eli tämän sortista integroitumista ei järjestelmän tasolla, vaan yhden asiakkaan ongelmien ympärillä niin pitäisi saada aikaan. Haasteita on. Täällä on puheenvuoro eturivissä. Otetaan tuosta, jos ei muita mikrofoneja ole tässä näin. No niin, mä oon Päivi Tiittula Käpyrinen ry:stä ja toimitaan tällä tavalla paikallisesti Töölössä ja Käpylässä. Eli on kaksi pientä palvelukotia ja siinä alueellisesti yritetään myös kotipalvelua ja ynnä muuta tämmöistä ennaltaehkäisevää toimintaa kehittää. Niin tämä haaste, että miten päästä mukaan, kun
puhutaan isoista ja entistä isommista niin kuin kokonaisuuksista, niin miten meidän pienet toimijat, mekin ollaan järjestöpohjainen, jossa pitäisi olla business niin kuin idea ja hyvä, että vaikka meillä on paljon hyvää perinnettä ja hyvää käytäntöä, niin tässä huoli herää, että miten me pienetkin otetaan ja päästään mukaan, että meillä on paljon kehitetty erilaisia asioita ja varmaan niin kuin on annettavaa myös isommassa kokonaisuudessa. Kiitos. Tämä vie kysymystä konkreettiselle tasolle ja mä luulen, että Anjalla voisi olla tähän jotakin sanottavaa. Annetko sieltä? Joo, totta kai. Myös pienistä puroistahan se kokonaisuus tulee sit koostumaan, kun ollaan niin kuin monituottajaisessa järjestelmässä. Sä kuitenkin kysyit, että miten ehkä pääsis mukaan näihin kokeiluihin. Niin tässä nyt vaan täytyy olla hirveän aktiivinen, että jos Helsinki haluaa jotakin lähteä tekemään, niin sit vaan mukaan sinne. Ja viimeistään siinä vaiheessa sitten, kun se toimii se systeemi, niin että tuoda se oma osaaminen näkyviksi sinne ja sinne yhteiselle pohjalle, mistä sitten voi valita. Ja ei kai se muu auta, kun vaan pitää vaan reippaasti olla. Ja jos teillä on tosi hyviä ideoita silleen, että mitä kannattaisi muillekin jakaa, niin meihin vaan yhteyttä, niin me katsotaan ne teidän mallit myöskin läpi, että voisiko sieltä jotain oppia ja antaa muillekin sitten. Yeah. Mikähän mikrofoni meillä nyt on? Kaikki päällä ja jos niitä osoitetaan kaiuttimiin, niin tämä on selvä. Joo. Ja siellä partamies Lahdesta. Lupasin, että en puhu, mutta puhun kuitenkin. Tästä integraatiosta niin haluaisin nostaa esiin semmoisen asian, että meillä on aika monikerroksinen sairaalapalvelujärjestelmä. Ja me kaikki tiedetään, että meidän ikääntyneet käyttää sekä niin kuin koko tätä palvelujärjestelmää. He käyttää erikoissairaanhoidon palveluita, sitten käytetään paljon terveyskeskussairaalatason palveluita ja sitten tiedetään, että meidän päivystys toiminta on aika keskittynyt, että syntyy päivystyskeskuksia, niin toivoisin, että tässä sote-uudistuksessa nyt hyvin vahvasti tarkasteltaisiin tätä sairaalapalvelujärjestelmää ja erityisesti katsottaisiin sitä erikoissairaanhoidon ja tämmöistä perusterveydenhuoltotasoisen sairaalapalvelujärjestämistä, jopa ehkä keskittämistä, mutta tämä tahtoo unohtua ja kun me ollaan täällä ikääntyneiden palveluissa, niin me helposti puhutaan tästä lähipalvelusta. Me unohdetaan se, että meidän asiakkaat vierailevat, vaikka meillä olisi kuin hyvät ne peruspalvelut, niin he joka tapauksessa käyttää tätä koko palvelujärjestelmää. Toi on aika hurja haaste ja ihan varmasti sitä sairaaloiden järjestämistä ja integraatiota on tässä mietittykin. Onko sulla, onnistut sä kaventamaan, siis joo iäkkäät, sehän on se, mistä useimmat meidän tämän päivän osallistujista tietää paljon, mutta mitä pitäisi sote-uudistuksessa nyt siis niin kuin Pasille vähän tässä haastetta juuri tältä asialta? Ehkä isoin asia on se, että meillä on vähän semmoinen systeemi, että me järjestetään esimerkiksi iäkkäiden akuuttihoitoa, niin osittain perustason sairaalahoidossa, osittain sitten siellä niin kuin tämmöisissä päivystyspisteissä ja erikoissairaanhoidossa. Ja siinä sairaalahoidossa pitäisi erityisesti katsoa, että mitä kannattaa tehdä missäkin. Ja tämmöiset niin kuin kuntoutussairaalatyyppiset ratkaisut, ehkä se mitä Exotessa on, niin ne on hyviä, mutta sitten se kaikki muu loppu, niin sitä pitää jotenkin katsoa. Nimittäin nyt meillä on semmoinen järjestelmä, että ikäihmisten hoitopaikka sen saman niin kuin asian vuoksi vaihtuu monta kertaa. Ja aina kaikki alkaa alusta ja se pitkittää sitä kokonaisprosessia.
Haluatko Pasi jatkaa tähän ajatukseen? No niin, nyt heräs. Mä olen samaa mieltä, että toi on haaste ja se ei välttämättä ole pelkästään niin kuin ikäihmisten kohdalla, vaan se samanlaisia esimerkkejä varmaan löytyy muistakin ikäryhmistä. Toki ehkä niin kuin ikäihmisillä se saattaa niin kuin näkyä vahvemmin, koska ehkä niin kuin siellä on isompi joukko ikäluokasta, jotka käyttää näitä erikoissairaanhoidon palveluita. Tätä niin kuin sairaalaverkkoselvitystähän on tehty ja se varmasti jotain osoittaa ja se näyttää sen, että miten niin kuin hajallaan se on ja varmasti niin kuin sote-uudistuksen yksi tavoite on näiden niin kuin päivystys ja näiden erikoistason keskittämisen kautta niin kuin selkeyttää tätä. Mutta sitten tässä on niin kuin tosi olennaista se, että ne palveluketjut, ne palvelukokonaisuudet on oikeasti niin kuin integroituja, että ne toimii yhdessä siis käytännön tasolla. Ehkä yksi isoin haaste, mikä niin kuin monissa kaupungeissa tälläkin hetkellä on se, että niin kuin perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välillä ei tieto liiku. Joka on siis niin kuin yksi varmaan iso ongelma siinä, että asiat alkaa uudestaan ja ei tiedetä, mitä muualla on tehty. Ja ehkä sitten sellainen palveluohjauskin vielä. Ne on sellaisia asioita, joihin pitää kiinnittää tietysti huomiota ja ehkä yksi asia, joka tulee toivottavasti vähän helpottamaan, on se, että tämä palveluiden keskittäminen, jos niitä pystytään niin kuin järkevästi myöskin tuottamaan jotenkin sillä tavalla, että ne on niin kuin yhteisiä ja se yhtenäinen tietojärjestelmäkin niin kuin sitten toimii. Näin. Tekniikka on kovin riippuvainen siitä, missä nimenomaisessa paikassa sitä käytetään. Nyt ollaan, kello on 11 ja nyt olisi aika siirtyä sitten seuraavaan esitykseen.